No niin, naisten ykköspesiksen ottelu Tahko Pori saatu päätökseen. Pori vei ottelun nimiinsä 1-2, jaksoin 7-0, 6-8 ja 1-2. Onnittelut Porille pisteistä. Meillä on täällä tänään pelijohtaja Tiiro Haimi, Jussi-Pekka Tanskanen ja ykköspalkitut Lotta Vahvelainen ja Finja Arbelius. Tervetuloa. Heitetään Finja sulle ekana palloa. Kerropa, että mitä mieltä olet omasta esityksestä, siis sitten taas joukkueesityksestä? No joukkueen puolesta ensimmäisellä jaksolla yksi vuoriparin ei tultu ihan hereillä ja sitten se olikin jo vähän siinä. Ja... No toisella jaksolla nostettiin taso eikä lannistuttu, vaikka tuli niitä läpilyöntejä ja kunnari, että pysyttiin mukaan ja sitten voitettiin se jakso. No entäs sun omaa peliä, miten tänään meni? Oma pelihän silleen perustaisesti, että pari hyvää suoritusta ja muutama nukkuminen siinä kaljaksolla. No tuota, mitä sanoisit? Tänään oli vähän tällaiset hyytävät sääolosuhteet. Näkyykö sun mielestä sääolosuhteet tänään pelissä jotenkin? Ei mun mielestä ainakaan. Hyvä naseva vastaus. No tuota, alkukausi on ollut teille tässä ykköspesiksessä hieman haastava. Mikä on teidän niin kuin, visio tähän ykköspesis kesään tänä vuonna? Mä en ole vastannut tuohon. Mitä jos kysyt muuta sen myöhemmin? Kysytään myöhemmin sulta. Pompa talouteen. No niin, Lotta Vahvelainen. Mitkä omat kommentit ottelusta tänään? Sama kysymys sekä joukkueelta että omalta suorittamiselta. No, alku oli hyvä joukkueelta. Eka vuoro aloitus oli hyvä, mutta ei sit oikein tokalla jaksolla ole mitään hyvää sanottavaa. Ja itekin silleen vaihtelevasti, että välillä hyviä suorituksia ja välillä vähän huonompia. No siinä oli hieno aloitus siihen ensimmäiselle jaksolle. Olitteko sopineet kopissa yhdessä, että mistä lähdetään jaksoratkaisuun hakemaan? Ei, mutta oltiin puhuttu, että aloitus pitää saada kuntoon, niin tänään sitten aloitettiin hyvin. Joo, kiitos. No niin, sitten pompataan takaisin vierailijoiden. Kerrohan vähän meille pelin kulusta. Ole hyvä. Oli se minulle nyt. Sinulle oli tämä kysymys. Pelin kulku. No, pelin kulku oli semmoinen, että ekassa ulkovuorossa nukahdettiin useampaan otteeseen. Siis ihan hyviä pussinpohjia oli. Ne pari siellä, mutta sitten yksi oli semmoinen, mistä ensimmäinen juoksu tuli, oli viimeinen lyönti ajolla, jos se ensimmäinen ajo lähti nollalla palolla, ehdoton säilytys, niin ei siinä voi pussarilla antaa juoksua. Että se nukahtaminen ja siitä vähän lähti se sitten, että annettiin 5 juoksua perään, tosi pari ihan hyvää pussin pohjaa oli. Mutta sitten, vaikka sisäpeli ei niinkään auennut tuossa toisella jaksolla, niin ulkona alettiin päästä kiinni peliin, pelattiin koko ajan paremmin sen ekan vuoron jälkeen, ja toisella jaksolla saattiin läpärin kautta vähän sisäpeliä auki siitä, ja ulkopeli jatkoi samalla, mitä ekan jakson loppui, niin saattiin hallinnan tunne, ja ei tuossa oikeastaan tuossa lopussakaan sille ollut mitään hätää, että 8-3 oli peliä, vaikka no tekikin 3 joksua tuohon loppuun, niin koko oli semmoinen aika luottavainen olo tällä hetkellä, ja superista en tiedä, että oliko se oikeasti juoksu se viimeinen, mutta ei pitää tarvinnut miettiä, kun se kuitattiin aika takaisin aika nopeasti sitten siitä hyvällä tuomisen lyönnillä sitten. Joo. No tuota, te vierailitte Porin P-tyttöjen kanssa täällä Pihkalassa muutama päivä sitten. Silloin tulos oli päinvastainen ja tänään käytännössä oli melkein samat joukkueet vastakkain. Miten paljon te sen torstain pelin perusteella lähditte valmistautumaan tähän lauantain otteluun? Mä en siihen osaa vastata. P-tytöissä on eri pelinjohtaja ja sillä tavalla, että en osaa siihen vastata kyllä ollenkaan mitään. Että aamujalla tavattiin joukkoa ja ruvettiin puhumaan vähän päivän pelistä ja ajattelin, että pelataan tänne hyvä kokonaisuus ja elettää hetkessä ja yksittäinen tilanne kerralla. Yksittäinen pesän väli, yksittäinen pesältä lähtö, yksittäinen lyöntisuoritus, yksittäinen väärä huuto. Mutta ei siinä sille mitään ihmeellistä. Joo, no sitten palataan tähän Pinjan kysymykseen, eli teille aika hankala ollut tämä alkukausi. Mikä on teidän visio tässä Nypissä tänä kesänä? No kyllähän tämä puhtaasti on nuorten pelaajien kehittäminen, eteenpäin vieminen, kun tässä on BC-tyttöikäisiä kaikki, yhtä lukuun ottamatta. Että kyllä se aika lailla siinä on, että niinku tulevaisuutta silmällä pitää. Ja nämä on hyvää tasoisia pelejä, että varsinkin nyt kun pysyttiin pelaamaan hyvää peliä vihdoin hyvällä tasolla ulkopeliä tuo loppu, niin kyllä se ihan puhtaasti on niinku kehittämissuunnasta, että ei niinkään menestymistä voitte teillä. Joo. Sitten Iiro. No Iiro. Nyt sitten viime lauantaina alla tässä Nypissä vähän ihkeä peli. Tänään vähän sama jatkuu tässä näin. Että oikeastaan sama sulle, että kerro sä omasta vinkkelistä tämän päivän ottelusta. Mä
aloitettiin hyvin ja oikeastaan jäätiin ulkopelin osalta siitä, tai jatkettiin siitä, mihin silloin torstaina käytännössä samaa joukkuetta vastaan jäätiin, ettei annettu siinä eka jaksolla niin kuin montaakaan tilannetta varmaan kaveri ei saanut. Ja itse aloitettiin sitten, saatiin niitä pussareilla oikeastaan, että meillä oli tarkoitus lyödä paljon vapaata, mutta kun sille ekalla tuli pinna, niin mä vähän vaihoin sitten taktiikkaa, ajattelin, että kakkospolttaja, tai oli torstain koppari siirtynyt kakkospolttajaksi, niin mä ajattelin, että kokeillaan nyt sitten sieltä. Ja saatiin muutama ja oikeastaan se oli ainut hyvä vuoro, mikä me pelattiin sitten, tai missä me saatiin oikeasti paineistettua. Sitten se oli oikeastaan se eka jakson loppu vaikea, toisen jakson alku vaikea, ja niin sitten oikein missään vaiheessa eka, oliko se Laksin läpäri vai kuka löi sen ekan läpärin tuolta kakkosjatkeen, niin sehän oli hyvä lyönti, ei sille mitään voinut, mutta sitten taas räpylästä vähän liikaa. Hankalaa on, mutta ei tässä auta kuin kääntää katseet seuraavaan. Onneksi on pelejä, mutta on se selvää, että ei näin voi jatkua, että jotain on tehty. No mitä luulet nyt, jos ajatellaan, että tässäkin ykköspesisjoukkue koostuu pitkälti ihan samasta porukasta, joka pelaa tätä B-tyttöjen superia tuossa noin. Et kuitenkin tässä männäviikolla niin B-tytöissä peli toimii ja homma luistaa, mutta kuitenkin kun tullaan sitten taas tänne näin, sarja vaihtuu, pelaajat pysyy, vastustajakin säilyy, niin kuitenkin pelin taso heittelehtii tällä tavalla. Osaatko sanoa, että mikä siinä on? Kyllä mä epäilen, että se on tuolla niinku pelaajilla varmaan niinku moneen otteeseen puhuttu, että meistä on aika paljon, me ollaan tehty aika näkyvästi selväksi, että meillä on tavoitteet korkealla ja mun mielestä niin se pitääkin, niin meillä on ja on vieläkin, ettei siinä mitään, mutta se on ehkä sitten niinku jokainen sit käsittelee sen asian niinku tuolla pelaajistossa ja sekä meidän valmennuksessa sitten niinku omalla tavallaan ja tällä hetkellä näyttää ehkä sitten, kun joudutaan vähän niinku takaa jo asemaan tai ettei hallita sitä peliä, niin sitten ei riitä ehkä se kovuus vielä kääntää sitten sitä peliä, että siinä ehkä on niinku jokaisen henkilökohtaisesti parannettava. Et just siinä kohtaa, kun täytyy onnistua ja tavallaan on tultava takaa, niin siinä kohtaa yleensä meillä tyssää sit se peli. Ehkä siinä se suurin niinku, mikä ton tukkoseksi tekee. No jos käännetään katse tuosta eteenpäin, eli siellä on ensi viikolla tulossa nyt kova viikko, tiistai, keskiviikko, torstai. Joka päivä pelit siihen, niin millä tämä ensi viikko klaarataan? No toivotaan, että me saadaan tuosta sairastuvalta ainakin yksi pelaaja takaisin ja saadaan vähän leveyttä sitten tuohon noin. Niin, kyllä mä uskon, että saadaan kolme ihan hyvää peliä aikaiseksi, mutta tosissaan niin. Taso pitää säilyä niin kuin pelin sisälläkin, jos meinataan saada enemmän kuin yhtä tai kahta pistettä. Tänään täällä ei ole lehdistöä eikä montaakaan kysyjää, mutta manageri tönöttää tuossa tuolin päässä. Manageri, haluatko kysyä jotakin? En mä halua kysyä. No niin, se oli sitten helpporasti. Jos ei kukaan rivistöstä halua kommentoida mitään, haluaako tuomarit? Ei ole kellään mitään sanottavaa. Sitten ei mitään muuta kuin kiitetään teitä tästä. Seuraava kotiottelu ykköspesiksessä on lauantaina 9. heinäkuuta kello 16. Silloin leidien vieraaksi saapuu Lappajärvi. Jatketaan silloin. Kiitoksia kaikille. Kiitos.